in the course of the Hyvää iltaa, kello on 17 ja me olemme aloittamassa suomalaisten metsää koskevaa keskustelua. Keskustelua, joka toivottavasti johtaa meitä vastakkainasettelusta vuoropuheluun. Tämä keskustelu, tämä tilaisuus on yksi osa demokratiatyön askelkuvioita kirjastossa -hanketta. Ja tämä tilaisuus striimataan live-lähetyksenä Facebookin kautta, ja lisäksi tästä syntyy tallenne YouTube-kanavalle, jonka kautta tähän tilaisuuden keskusteluihin voi myöhemmin palata. Tänä iltana me puhumme luonnosta ja luonnonvaroista, hakkuista ja suojelusta, hiilestä ja taloudesta, ennallistamisasetuksesta, metsäkeskustelun tilasta noin yleensä ja metsän erilaisista merkityksistä meille ihmisille. Ja meidän tavoitteenamme on nimenomaan erilaisia näkemyksiä kunnioittava, rakentava vuoropuhelu. Ja etenemme niin, että aluksi nämä tänne kutsutut vieraat keskustelevat keskenään ja loppupuolella voidaan ottaa mukaan sitten myös teidän yleisön kommentteja ja kysymyksiä. Ja myöskin tuolla Facebook Live-kanavalla yleisö voi jättää kysymyksiä, joihin me palaamme sitten tilaisuuden lopun lähellä. Ja tilaisuus päättyy ohjelman mukaisesti viimeistään kello 18.30. On ihan mahtavaa, että meitä on täällä tänään koolla näin paljon. Ja meillä on paljon asioita, on paljon kysymyksiä ja siksi toivon keskustelijoilta, että emme jää kovin pitkäksi aikaa aina niin sanotusti sahaamaan samaa pölkkyä, vaan viedään keskustelua ripeästi eteenpäin uusiin asioihin ja uusiin kysymyksiin. Oikein lämpimästi tervetuloa! Ja meillä on täällä 5 asiantuntevaa keskustelijaa. Ja nyt mä toivon, että aivan aluksi te esittelette jokainen tiiviisti itsenne ja kerrotte, millä taustalla olette tulleet tähän keskusteluun ja millä tavalla metsäasiat ovat osa teidän omaa työtänne. Olkaa hyvä, aloittaa sieltä Harri Höltästä. Kiitoksia. Nimi tulikin tuossa mainittu, eli Harri Höltä ja Luonnonperintösäätiö on se taustataho, jota täällä edustan. Säätiöhän kerää lahjoituksia erilaisilta lahjoittajilta ja sitten niitä saatumaan ostaa lahjoituksella metsää ja perustaa niistä metsien suoalueita. Eli tämä meidän toimintaperiaate on aika yksinkertainen. Metsäasioiden kanssa on ollut tekemisissä jostain 90-luvulta lähtien. Sitäkin tulee varmaan jo 30 vuotta, mikä kuulostaa kauhean pitkältä ajalta, mutta niin se taitaa olla. Ja metsäasiat on se ympäristöasioiden osa-alue, joka on ylipäänsä vetänyt mut mukaan tähän luonnon ja ympäristösuojeluun. Ja seuraavaksi Pekka Teinhunen, ole hyvä. No niin, hyvää iltaa vaan kaikille. Tosiaan olen Pekka Tenhunen ja edustan tässä nyt sitten Kuopion luonnonystäväin yhdistystä, joka on toiminut tässä kaupungissa 126 vuotta, että pikkusen on jo tuota taustaa siinä. No itse tulin sitten tähän yhdistykseen 60 vuotta sitten, että minä ihan nuorista luonnonystävistä jo läksin liikkeelle ja nämä luontoasiat on minua seuranneet sitten koko elämän ja 40 vuotta olen tuolla maalla jo asunut ja meilläkin siellä on oma metsäpalsta ja näin poikkeen, että kyllä on metsä niin kuin monesta suunnasta tullut tutuksi. Ja luonnonystävänä nyt sitten tähän iltaan luonnon puolta yritän pitää. Kiitoksia. Seuraavaksi
Markku Remes, ole hyvä. Joo, hyvää iltaa. Markku Remes ja toimin johtavana metsäodon asiantuntijana Metsäkeskuksessa. Metsäkeskuksesta lyhyesti on tuommoinen 550 hengen organisaatio, maa- ja metsätalousministeriön alainen. Kolmen teemaan tiivistän tärkeimmät roolit, metsällisten lakien valvonta, joista metsä- ja kemeralait on tunnetuimpia. Sitten metsävaratiedon kerääminen, vielähän on oikeastaan täydellinen metsävaratieto yksityisen metsäomistajien osalta ja muiltakin metsäomistajilta on aika paljon. Ja kolmantena on sitten metsällisten elinkeinojen kestävä edistäminen, jota ehkä niin kuin itse lähinnä edistän tai on sillä puolella keskuksessa. Parilla lauseella metsäsuhteista. Toki Metsäkeskuksen yli 20 vuotta ollut, sieltä on tullut leipäkin ihan sitä kautta, mutta ihan vaahtosammuttimien kokoista lähtien on kyllä metsässä pyörinyt ensin isän mukana metsätöissä, 2 metrin pöllejä kasaili ja tietysti marjastuttanut, sienistänyt. Ja nyt sitten metsässä nykyäänkin aina myöskin vapaa-ajalla liikun ja teen metsätöitä. Siinäpä ehkä lyhyesti. Kiitoksia. Ja seuraavaksi meidän asiantuntijoista istuu siinä rivissä Heikki Soininen. Tervehdys kaikille ja Soinisen Heikki Kuopion kaupungilta, kaupungin metsänhoitajana. Kuopio on kuntasektorilla niin toiseksi suurin metsäomistaja, noin 11 500 hehtaaria. Ja kaupungin metsät on tämmöisiä monikäyttömetsiä, eli huolehditaan sitä talouspuolesta, mutta myös siitä, että metsät on hyvässä kunnossa. Metsät tarjoaa virkistystä ihmisille ja se metsäluonto voi myös hyvin. Semmoinen kokonaisuus on niin kuin tärkeä. Itse olen kanssa niin kuin pienestä pitäen tykännyt liikkua luonnossa, metsästystä, kalastusta, yleensä luonnossa lenkkeilyä ja liikkumista ja marjastusta ja näin edelleen. Ja oma metsäura alkoi vuonna 1999 Metsäkeskuksesta. Niin tällä mennään. Kiitos. Ja sitten tämän meidän metsämiesraatimme viimeisenä jäsenenä Seppo Niskanen. Hyvää iltaa kaikille. Seppo Niskanen MTK Metsäomistajista. MTK eli maa- ja metsätaloustuotteen keskusliittohan on metsänomistajien, maanviljelijöiden ja maaseutuyrittäjien edunvalvontajärjestö. Eli minun työ on metsänomistamisen ja metsätalouden puolesta puhumista. Toki yhteistyössä eri organisaatioiden ja kumppaneiden kanssa. Mä oon hyvin semmoinen mielenkiintoinen työ, tässä törmää monenlaiseen metsäverotuksesta, yksityistieasioihin ja hiilikaupasta luonnonarvokauppaan. Metsäalalla on ollut lähes 20 vuotta ja vapaa-ajalla tein itsekin metsätöitä ja keväisin minut saattaa sitten nähdä myös kenttäsirkkelin puikossa tuolla kylillä. Mukava nähdä täällä kaikki. Kiitoksia. Meillä on siis mahtava määrä metsäosaamista täällä paikan päällä. Tämän illan teema on siis vastakkainasettelusta vuoropuheluun. Julkisessa keskustelussa vaikuttaa välillä siltä, että eri tahot ovat aika kaukana toisistaan. Ja tuntuu myös siltä, että tavallinen metsässä kulkija joutuu ihan eksyksiin, kun tietona esitettävät ja keskenään vastakkaiset näkemykset sulkevat vähän tilaa hengittää. Nyt haluaisin kysyä teiltä asiantuntijoilta jokaiselta vuorollanne. Mikä teille itse kullekin on sellainen asia, jonka te ajattelette varmuudella tietävänne itse oikein? Te tiedätte, mikä siitä asiasta on totuus. Mutta nuo toiset ei tunnu sitä millään ymmärtävän. Onko sellaisia asioita? Aloitetaan vaikka Seppo Niskasesta. No niin, onko muita helppoja kysymyksiä? Varmuudella ainakin en
tämä ei ole semmoinen asia, mikä välttämättä olisi, että muut ei sitä tietäisi, mutta ainakin minä ajattelen sillä tavalla, että tuota, metsät on meillä ratkaisu. Metsät on ratkaisu eikä ongelma. Eli itse ajattelen sillä tavalla, että tuota, metsistä, metsien käytöstä, metsäluonnosta, niin niistä ne ei ole, eikä niistä pitäisi tehdä minkäänlaista syntipukkia keskustelussa. Eli tästä minä niin kuin omasta mielestäni voin olla varma, että metsät on ratkaisu monen kysymykseen. Kiitoksia. Jotta voitaisiin sekoittaa tätä pakkaa sopivasti, niin mitä mieltä Harri Hölttä olet asiasta? Tiedätkö sinä jotain, mitä nuo toiset eivät ymmärrä? Vaatisi kyllä ehkä vähän pitemmän illan vastata tuohon. Pitäisi varmaan vertailla ensin, että mistä kaikesta ollaan samaa mieltä ja mistä kaikesta eri mieltä. Tämä on ihan hirmuisen hyvä kysymys, välillä tuntuu, että tästä metsäkeskustelusta, mitä käydään, niin ei se ole keskustelua, vaan se on sitä, että kerrotaan, mitä mieltä ollaan, ja sitten oletetaan, että se toinen automaattisesti siirtyy mun kannalle, kun minä kerran tämän asian kerran sanoin, ja kun tuntuu siltä, että ei se siirtynyt, niin sitten kerrotaan se sama asia 6 kertaa uudestaan, että eihän se sillä tavalla etene. Että sitä niin kuin metsäkeskustelua ja nimenomaan tämmöistä vuorovaikutteista keskustelua, sitä käydään tosi vähän niin kuin ihan oikeasti. Mutta kyllä mä ainakin luotan esimerkiksi siihen sellaiseen tutkimustietoon, mitä tutkimuslaitokset vaikka lukee meille tuottaa. Sieltä tulee paljon hyvää metsiä koskevaa tietoa ja mä luulen, että niihin luotetaan laajasti muutenkin, mutta se ongelmahan tulee sitten siitä, kun aletaan vetää johtopäätöksiä. Että se vika ei ehkä niinkään ole siinä tiedossa, vaan se on sitten siinä tiedon käyttövaiheessa. Millaisia johtopäätöksiä esimerkiksi hiilinielujen laskusta metsien kasvun hidastumisesta tai tällaisista vastaavista asioista tehdään. Et se tietoahan on olemassa vaikka kuinka paljon ja luulen, että siitä tiedosta sinänsä jaetaankin todella iso osa. Mutta sitten kun mennään siihen toimenpidelle ja johtopäätösosastolle, niin sitten se viimeistään menee vaikeaksi. Ja jos saa vielä mainita yhden semmoisen ison asian, mikä mun mielestä sekoittaa keskustelua tällä hetkellä hirveästi, on käsitykset metsien ja metsätalouden ilmastovaikutuksista. Mä oon osittain jo luopunut edes osallistumasta siihen keskusteluun sen jälkeen, koska se menee yleensä jankuttamiseksi molemmin puolin. Valitettavasti emme tänäkään iltana taida sitä keskustelua ihan kokonaan päästä ohittamaan. Mutta mitä tähän sanoisit Markku Remes? Mitä sinä tiedät, mitä nuo muut eivät ymmärrä? No, anteeksi, kuuluuko ääni? Otetaanpa nyt. No, tuohon kysymykseen täytyy lyhyesti vastata, että mistä olen aivan varma, että mitä tiedän, mitä muut ei tiedä, niin en. Minä voin tuohon sanoa muuta kuin, että ei välttämättä ole yhtä sellaista asiaa, josta olen ihan varma ja jota ei tästä yleisesti joku tietäisi. Enhän minä ajatusten lukija ole. Eli lyhyesti tämä on vastaus, mutta kuitenkin ajattelisin, että mitä itse aina toiminnassa painotan, niin on metsien kestävä käyttö. Ja siitä minä olen kuitenkin aika varma, siis en ihan varma, että meillä jokaisella on pikkusen erilainen käsitys tässä salissa, mitä on metsien kestävä käyttö. Ja se johtaa monesti sitten ikävään keskusteluun umpikujankin, jos ei ole semmoista joustavaa ajatusmaailmaa. Mutta se on ihan, voisi sanoa, että metsäteemasta riippumatonta ihan tämmöistä argumentointikulttuuria ja yleistä keskustelua. Että kyllä me pystytään hyvin monenlaista asiasta keskustelemaan ja olemaan eri mieltä. Eihän se tarkoita sitä, että jos me ihan niin kuin harja komppaan tuossa, että jos me keskustellaan ja toinen ei niin sanotusti osta ajatusta, niin et siinä olisi jotain pielessä. Se on ok näin. Eli ei mulla ollut mitään annettua tähän kysymykseen. Kiitoksia. Entä Heikki Soininen, tuleeko tämmöisiä tilanteita sinulle vastaan koskaan kaupungin metsänhoitajana? No niin, tilanteitahan tulee vaikka minkälaisia ja oikeastaan keskustelussa on paljon ollut nyt tämä luontokato ja luonnon monimuotoisuuden väheneminen ja
Heitsin semmoisen väitteen tuohon, että hyvällä metsänhoidolla niin lisätään luonnon monimuotoisuutta. Tähän ei muuta. Kiitoksia. Tähän varmasti voidaan keskustelussa vähän tarttua, mutta ensiksi kuulemme, mitä Pekka Tenhonen sanoo. Onko sinulla koskaan sellainen tunne, että sinä kyllä tiedät, mutta nuo toiset eivät ymmärrä? Minusta tuntuu, että minulla on tuo tunne hyvin usein. Mutta oikeasti ainahan sitä tietoa niin kuin, ei ole pahasta, että sitä tietoa tulee lisää, mutta se myös sitten lisää sitä tuskaa, mikä liittyy tähän metsäasiaan. Mutta sitä minä ehkä ajattelin, että minulla olisi ehkä semmoinen etupuolellani, että minä en ole taloudellisesti niin kuin riippuvainen tästä metsästä. Että sillä lailla olen tämmöinen vapaa-ajattelija. Minua ei kahlitse esimerkiksi tämmöinen taloudellinen hyöty, joka totta kai näihin metsäasioihin hyvin suurelta osalta liittyy. Ja me kummallisesti nyt ollaan tuon Harrin kanssa me luontoihmiset tässä tällä laidalla. Mutta kyllähän minä tietysti myös komppaan Harria tuossa asiassa, että meillä on valtavasti tutkimustietoa ja siihen minäkin sitten luotan. Kiitoksia. Minä uskon ja toivon, että kaikki tässä meidän estradilla olevat asiantuntijat ihan samalla tavalla kuin myös me täällä yleisössä olevat olemme luontoihmisiä. Ja kaikilla varmasti on yhteinen tavoite, mutta niin kuin Harri totesi, niin se nähdään vähän eri tavalla. Nyt minä haluaisin nostaa tätä keskustelua yhteen tämmöiseen ajankohtaiseen asiaan, nimittäin ennallistamiseen. Me tullaan siinäkin tuohon kysymykseen siitä, mitä on hyvä metsänhoito ja mitenkä se tukee luonnon monimuotoisuutta. Metsien käyttöähän ohjataan kansallisesti, mutta entistä vahvemmin myös EU:n yhteisellä päätöksenteolla. Ja viime aikoina paljon keskustelua on herättänyt EU:n komission ehdotus ennallistamisasetuksesta. Ja nyt kun meillä on täällä hyviä asiantuntijoita koolla, niin minä pyytäisin, että Markku Remes, joka olet perehtynyt varmasti näihin viranomaiskysymyksiin vahvasti, voisitko sinä selvittää meille maallikoille? Minä edustan siis tässä ihan tavallista marjanpoimijaa. Että mistä tässä ennallistamisasetuksessa oikein on kysymys? No, ennallistamisasetuksessahan, jos todellakin herätti 22 vuonna todella paljon keskustelua, on edelleen vaiheessa. Suomen hallituskaan ei ollut semmoisenaan tuon ehdotuksen takana mitään, mutta mitä se niin kuin käytännössä tarkoittaa, niin minä muutaman asian siitä nostan esille ja oikeastaan niitä kysymyksiä, minkä takia siitä nousi niinkin iso kysymys minun oman käsitykseni mukaan Suomessa. Elikkä ennallistamisellahan tarkoitetaan lyhyessä sanottuna metsä- ja suoluonnon osalta, missä me nyt kuitenkin valtaosin puhutaan. On toki vesiluontoympäristöjä lisäksi, mutta eli palautetaan lähelle luonnontilaa siitä tilasta, minkä ihminen on toiminnallaan aiheuttanut. Siitähän ennallistamisessa noin lyhykäisyydessään on kyse, mutta sitten ennallistamisasetuksellahan pyritään palauttamaan varsin huomattava pinta-ala metsä- ja suoympäristöä tuohon 70 vuoden takaisin tilaan, eli 52
Suomen 50-luvun alun tilan. Ja se, mikä tässä nyt on herättänyt paljon keskustelua, on se, että meillä ei ollut oikein kovinkaan syvällisiä arvioita, mitä se vaikuttaa sitten. En minäkään pysty sitä sanomaan, vaikka siihen on omasta mielestään perehtynyt, että mitkä on ihan todelliset vaikutukset luonnolle. Luonnonvarakeskushan on tehnyt arvioita. Se on varmaankin tällä hetkellä kuitenkin se, nämä luvut, joista pitäisi lähteä, että tuommoinen voi olla 60 miljoonaa hehtaaria, mitä niin kuin pinta-alana vaikuttaa. Taloudelliset summat eurot jostakin 13-19 miljoonaan euroon vuoteen 2050 mennessä. Mutta edelleen kyllähän meillä on hyvin hatarat tiedot, mitä ennallistamisasetus ihan käytännössä vaikuttaa sitten, ja sen takia en lähtisi kuitenkaan arvailemaan sitä. En muista tarkalleen, mikä oli kysymys, tuli vähän pitkä johdanto ja vastasinko siihen, mutta tämmöinen nyt lyhykäisyydessään on ennallistamisasetuksen vaikutus näin yksityisille metsänomistajille ja vähän suuremmillekin, joita tässä nyt on. Eli kyllä me sitten odotellaan, mitä sieltä tulee, mutta vaikuttavuusarviointi tuossa aiemmin, niin se olisi varmaankin sitten auttanut tuossa paljon, ja tätä kiivasta keskustelua olisi varmaan vähentänyt ja vastakkainasetteluakin, niin kuin tässä on. Että kyllähän metsäomistajilla on ollut suuri huoli, ja onpa sitten mitä mieltä tahansa, niin kyllä se minusta pitää ymmärtää nimenomaan sen takia, että koska en minäkään oikein pysty sitä vastaamaan sillä, että niin kuin mitä se ihan todellisuudessa vaikuttaa, niin ei varmaan kovin moni metsäomistaja ollut tietoinen, että mitä se tarkoittaa hänelle tai Suomelle. Mutta näistä luonnonvarakeskuksen laatimista arvioista minä kuitenkin lähtisin, että ne perustuu johonkin kuitenkin, että ne on parasta sitä tieteellistä arviota, mitä tällä hetkellä on tehty. Sinä varmaan tiedät myös sen, millä tavalla tuo ennallistamisasetuksen käsittely etenee EU:ssa. Joo, aikatauluja suoraan sanottuna nyt tuossa en muista, mutta tuo joudutaan, vielähän on semmoinen tilanne EU:ssa, että komissio on saanut paljon delegoitua valtaa, ja käytännössä tämäkin menee sitä kautta, että sieltä tulee sitten ehdotus, joka hyväksytään tai ei. Mutta milloinka tulee ulos, niin tuohon en osaa nyt vastata, en muista. On siitä varmaan tietokin, milloin komissio putkauttaa sieltä ehdotuksen ulos. Mutta tämän minä sanoisin, että on yksi semmoinen, mikä paljon herättää kysymyksiä jäsenvaltioissa ja sitten asian perehtyneissä tahoissakin, että komissiolla on tällä hetkellä varsin suuri valta, ja minä en itse pidä sitä sillä lailla hyvänä, että sillä on paljon sellaista delegoitua valtaa, joka ei ainakaan tämän alkuperäisen ajatuksen mukaan komissiolle kuulu. Tämmöinen on oma näkemys. Olematta mitenkään EU-kriittinen, mutta se pitäisi mennä ihan silloin, että ne orgaanit sitten, joille siellä päätöksentekovalta kuuluu, niin ne sitten vastaisi. Että komission esitys kun tulee, niin sitten pitäisi olla, jos on kriittisiä näkemyksiä, niin sitten täytyy olla todella yhtenäinen näkemys tai semmoinen suuri osa jäsenvaltioista, että heillä on yhteinen näkemys, ja usein tätä tämmöistä eriävää näkemystä ei pystytä saamaan, että semmoista yhtenäisyyttä ei löydy. Ehkä myöskin siitä johtuen, että vaatisi sielläkin olevilta päättäjiltä hyvin suurta aikaa ja valmistelutyötä tämän osalta. Kiitoksia. 1952. Se on aika kaukana. Se on niin kaukana, että suuri osa meistä ei tiedä siitä paljon mitään, ei ainakaan omakohtaisesti.
Ja jos itse mietin, minkälainen oli Suomen metsien tila vuonna 1952, niin se tekee tämän entistä kiinnostavammaksi. Mutta tämä minä huomasin tässä nyt jo Markku Remeksen selostuksen aikana, että monella olisi varmaan jotain sanottavaa tähän asiaan. Olkaa hyvä, pyytäkää puheenvuoroja ja kommentoikaa ennallistamisasetusta niin, että me marjonpoimijat pääsemme paremmin perille. Ja ensimmäisenä Seppo Niskanen, ole hyvä. Kiitos, ja Markulle täytyy todeta, että erinomainen vastaus muistamatta kysymystä. Ennallistamisen osalta itse en voi siinä niin kuin esiintyä varsinaisena asiantuntijana. Meillä on erikseen organisaatiossa EU:n kanssa työskentelevät. Ensimmäinen, minkä minä siinä niin kuin näen ongelmana, niin on se, että perinteisesti ihan metsäasiat on kuulunut jäsenvaltiolle itselleen. Ja nyt tämä ennallistamisasetus on ehkä esimerkki siitä, että EU tätä kautta voi niin kuin hiipiä Suomen metsiin. Markku sanoi, että olematta EU-kriittinen, niin ehkä tietyissä asioissa sitten voi ja saa olla EU-kriittinenkin. Eli kansallisesti, ja jollakin tavalla minä niin kuin alussa olisi kysymystä, mistä on varma, niin siitä voi myös olla varma, että Suomessa kyllä aika hyvin osataan tämä metsien hoito, ympäristöasiat huomioiden, ja sitä kautta niin kuin aika paljon on meillä täällä osaamista, ja tuommoissa on tietysti niin kuin vaikea, että kun EU on niin laaja alue, ja metsät ja metsätalous ja metsistä tulevat elinkeinot ja kaikki ne on niin kovin erilaisia, että miten pystytään sitten tämmöisiä niin kuin koko EU:ta koskevia menetelmiä ottamaan käyttöön. Se tulee niin kuin mieleen. Ja sitten toisena se, että minä ainakin olen kokenut, että se niin kuin yksittäisen vuoden nostaminen, sinne vuoden 52 nostaminen jollakin tavalla niin kuin tarkasteluikkunaksi, niin näen sen hirveän niin kuin jo ongelmallisena tai teennäisenä tai sillä tavalla, että enemmän pitäisi katsoa niitä kohteita, mitä ollaan ennallistamassa ja niiden vaikuttavuutta, että saataisiin semmoisia helmikohteita sinne, siis timanttikohteita, mitkä saataisiin sitten ennallistettua riippumatta nyt siitä vuodesta. Ja Markku on suometsien asiantuntija, niin minä en voi semmoisena esiintyä, mutta kuitenkin, että se sukkessi on sille metsässä, että jos ajatellaan, että meillä on vaikka suo, niin se on aikanaan saattanut olla mehtää ja sitten se on kaatunut, se on muuttunut suoksi ja sitten se on taas ihmisen toimesta vaikka otettu maatalouskäyttöön ja sitten se on otettu kertaalleen metsitetty ja otettu jo uudelleen maatalouskäyttöön. Se on kokenut niin monta vaihetta, se tietty maantieteellinen alue siellä tai puhutaan nyt vaikka metsikkökuviosta, että johonkin vuoteen sitominen, niin minun mielestä on vaikeaa, en tiedä, miten muut ajattelee. Kiitoksia. Seuraavaksi ajatuksia Harrilta, ole hyvä. Kiitos. Tästä voisi puhua pitkäänkin, mutta jos on Markun ajattelusta vähän ansinsiltaan siitä aikataulutuksesta, että sehän voi mennä vielä vuosi tai kaksi ennen kuin se asetus hakee sen lopullisen muotonsa, minkä kanssa sitten eletään. Elikkä musta se on hyvä niin kun, tiedostaa, että eihän se mitä nyt aiheesta puhutaan, niin sehän ei välttämättä ollenkaan ole se lopullinen muoto. Tavoitteet ei välttämättä ole lopullisia, mitä sitten loppujen lopuksi tulee. Ja sitten kun se on tuolla EU:n päässä saatu päätettyä, niin sitten nämä ruvetaan tekemään niitä kansallisia toteutusohjelmia, että mitä se sitten oikeasti siellä kentällä tarkoittaa. Kun EU-komissiohan ei voi tehdä niin, että se komentaa, että nyt se Heikkisen Pertin suometta tilaa siellä Kiuruvella lupuven takana on nyt sopiva tähän ennallistamisasetukseen. Eihän se semmoista tee, vaan sitten tehdään niitä kansallisia. Sitten kun on ensin selvinnyt parin vuoden aikajänteellä, että mistä tässä oikeasti on kyse, sitten tehdään kansallinen suunnitelma. Sen kanssa eletään vuoteen 2050, oliko se nyt niin, että 10 vuoden välein päivitetään. Näinhän se menee eteenpäin. Ehkä se käsitys on myös hyvä korjata, että ennallistaminen ei tarkoita samaa asiaa kuin suojelu. Että se, että meillä suojeltaisiin kaikki, mitä tämä ennallistamisasetus kattaa, niin sekään ei ole yksi yhteen. Voi siellä toki olla päällekkäistä, mutta ei se yksi yhteen sitä tarkoita automaattisesti. Ja sitten sitä voi tietysti pohtia, että jos ne 50-luvun alkuun nyt vaikka palattaisiin ajassa, ja mietitään sitä kehitystä, mikä on ollut viimeisen tai sen jälkeen.
No meidän soistahan iso osa on ojitettu, että jos me 50-luvun jälkeen, että jos me pyritään sinne 50-luvulle suoluonnossa, niin kyllä meillä siinä puuhaa riittää. Jos me katsotaan perinnebiotooppia, niittyjä ja niitä, nekin oli paljon paremmassa kunnossa silloin 50-luvulla. Sitten menille on käynyt vähän kehnosti, kun maaseudulta on hävinnyt laiduntajat ja on laitettu kuusta sinne niittyjä ja ketojen reunoihin. Jos me mietitään noita virtavesiä, niin kyllä se aika iso osa on niistä padoista isommista, varsinkin mitä tähän maahan on rakennettu, niin kyllä se on tullut sen 50-luvun jälkeen. Pohjois-Suomen metsätkin on muuttunut huomattavasti paljon huonompaan suuntaan 50-luvun jälkeen. Etelämpänä on tietysti ollut vähän eri suuntaisia kehityksiä, että puuston määrä on lisääntynyt. Mutta että jos nyt pelkästään Suomen kohdalla katsoo, niin ei se 50-luvun alku nyt minusta niin huono vertailukohta ole. Tietysti se on aina semmoista tasapainottelua, että jos koko kaikille EU-maille laitetaan yksi ja sama ajankohta, joka tässä tapauksessa on tuossa toisen maailmansodan jälkeen, niin totta kai siellä on joka tapauksessa semmoisia, joita se suosii enemmän ja semmoisia, joita se suosii vähemmän. Se on väistämätöntä aina, kun tehdään näitä vertailuja, mutta kyllä se Suomelle minun mielestä sopii ihan kohtuullisesti. Kiitoksia. Seuraava puheenvuoropyyntö oli Pekka Tenhusella. Joo, tuo sama oli mullakin mielessä, mitä Harri sanoi, että ei me oikeastaan edes tiedetä, että mikä sen ennallistamisasetuksen lopullinen muoto on ja millä lailla se eri maissa sitten vaikuttaa. Mutta sinänsä minusta on kyllä erinomaista, että näitä luontokatoasioita esimerkiksi, niin näitä tarkastellaan tämmöisessä isommassa kehyksessä, että sehän meillä on tässä vähän aina ollut ongelmana, että niin kuin joka maa ja täällä itse asiassa täällä Suomessa melkein jokainen metsäomistaja, jokaisella on niin kuin joku oma näkemys. Ja se on aika hankalaa niin kuin tämän luonnon näkökulmasta, kun se siinä tilarajalla se luonto ei niin kuin muutu yhtäkkiä toisenlaiseksi. Että kyllä minä sillä lailla tervehdin hyvin suurella ilolla tätä tämmöistä laajempaa tarkastelua. Mutta itse kyllä vähän kriittisesti suhtaudun taas sitten toisaalta, että me lukitaan joku tämmöinen vuosiluku, johon sitten pyritään. Että kun minä kuitenkin jossain mielessä näen tuon luonnon myös tämmöistä dynaamisena eli muuttuvana, olkoonkin, että siis ne luonnon muutokset, niin nehän tapahtuu niin kuin monessa aikatasossa. Ja niin kuulostaa niin kuin aika byrokraattiselta se yksi vuosiluku. Ja mitä tulee sitten taas näihin kustannuksiin, niin siinä minä myös ajattelen, että sitten tämä koko Eurooppa on vastuussa näistä kustannuksista, että ei pelkästään niin, että se niin kuin tässä nyt on ollut jo itse asiassa vähän puhetta, että niin kuin se toisille maille tulee se vastuu paljon kalliimpana kuin toisille. Että kyllä tässä hiomista vielä riittää. Kiitoksia. Ja Heikki on pyytänyt seuraavaksi puheenvuoroa. Ole hyvä. Kiitos. Ehkä mielelläni tässä menen niihin metsänomistajan saappaisiin ja mietin, että mitä se metsänomistaja ajattelee tästä. Ennallistaminen 50-luvulle, niin se on tietysti metsässä niin vielä kohtalaisen lyhyt aika, mutta ihmiselämässähän se on jo niin pitkä aika. Ja sen näkisin sillä lailla, että se, niin se omaan omaisuuteen se itsemääräämisoikeus on sillä metsänomistajalla. Ja miten tämä ennallistaminen sitten käytännössä lähtee käyntiin, minkälaisia kohteita ennallistetaan, niin pitää muistaa sekin, että luonto niin kuin hoitaa myös itse näitä asioita. Eli kaikkia ei välttämättä tarvitse ennallistaa. Ne aikanaan kaivetut ojat, 50-luvulla kaivetut ojat, ne umpeutuu itsekseen siinä. Ja jos tehdään tämmöistä niin kuin ennallistamista, ehkä tämmöisen niin kuin vähän rankemman kaavan mukaan, niin se ottaa sen oman aikansa, että myös tämä ennallistaminen sitten ennallistuu, että se luonto palaa sitten siihen lähtökohtaan. Se pitää sinne myös muistaa kanssa. Kiitos.
Ja seuraavaksi Markku Remes ja Pekka Tenhonen, ja sitten sen jälkeen me siirrytään seuraavaan aiheeseen. Joo, ihan lyhyesti. Ylipäänsä asetuksesta sen, että täytyy muistaa, että asetus on sellaisena sitovaa, niin kuin missä nyt varmaan kaikki sen tietääkin, mutta sen takia minä toistan tuon, mikä sanoin, että vaikuttavuusarvioinnit olisi ollut hyvä tehdä paremmin. Ja tämmöisissä asioissa, vaikka meillä onkin luonnon osalta kiire, ihan sen, niin kuin, tai se ajatus näin, että parempaan tilan saattamisella, mutta niin kiire ei saa kuitenkaan olla, etteikö vaikuttavuusarviointia tehdä ainakin riittävällä tasolla, koska se on tosiaan ihan sellaisenaan sitova. Ja sillä, jos ne tehdään kunnolla, niin sillä monta voisi olla turhaakin keskustelua vältetään ja turhaa huolta. Ja Pekka Tenhonen, ole hyvä. Joo, tuo on varmaan ihan totta, että kannattaa nyt sitten kunnolla tähän paneutua. Tässä on nyt se ongelma, että kun tuo luonnon, ne aikataulut on ihan erilaiset kuin meidän ihmisten aikataulut. Että jos lähdetään tästä, kun metsä on meillä nyt tässä aiheena, niin kun se metsän ikä on, tai siis itse asiassa metsähän on iätön, että metsässä on eri-ikäistä puustoa samalla lailla kuin meitä ihmisiä, tässä on monen ikäisiä. Mutta joka tapauksessa niin se metsäluonnon ne kierrot on niin kuin ihan eri mittaiset kuin mitä meillä tämän metsätalouden ja niin sanotun metsänhoidon kierrot on, että siihen pitää niin kuin nolla panna perään, että kun kymmenistä vuosista puhutaan metsähoidossa ja tässä talousajattelussa, niin sitten luonnossa puhutaan vähintäänkin sadoista ja helposti myös kun otetaan lahopuusto mukaan, niin yli 1000 vuoden kierrosta, että mitenkä nämä pannaan sitten yhteen, niin tämä on todella niin sanotusti haastava tehtävä ja koko ajan me nähdään, kuinka luontokato etenee, siis että vaikka me sanotaan, että meillä on Suomessakin maailman parasta metsähoitoa, niin silti meillä etenee tämä luontokato. Että on tämä nyt vähän huolestuttava sitten tämä tilanne, että jos meillä on parasta metsähoitoa ja sitten siitä huolimatta se metsäkato etenee, että kolmasosa uhanalaisista lajeista on metsien lajeja. Kiitoksia. Me palataan tuohon luontokatoon kohta erikseen vielä. Mutta tässä kohti pitää todeta se, että tämä ennallistamisen tavoitehan ei koske ainoastaan metsiä, vaan luontoa laajemminkin jo. Näin olen ymmärtänyt muun muassa vesistöjä, ja eikä ainoastaan metsä- tai maaseutuluontoa, vaan myöskin kaupunkiluontoa. Ja Suomessakin on määritelty niitä kaupunkeja, jotka ovat näiden ennallistamisen kohteena. Muun muassa ymmärtääkseni Iisalmea koskien on olemassa vahva ennallistamisohjelma tai tavoite. Harri, ole hyvä. Niin, siis muistelen, että Suomessa on 60 kaupunkiseutua, joita se ennallistamisasetus koskee. Ja tietysti kaupungeissa ne ennallistamistoimet on sitten vähän toisennäköisiä kuin maaseudulla, mutta että tämä ei ole siis pelkästään maaseudun asia, jota se koskettaa, vaan kaupunkeja myös. Ja ehkä se on siinä mielessä ihan hyväkin, että se vertailuluku on ensin 50-luvulla, että jos olisi vaikka 1500-luvulla, niin näissä Suomen kaupunkipaikoissa olisi aika monen homma, jos sinne asti pitäisi mennä. Nyt mennään pikkusen materiaaleihin, puumääriin. Teillä on asiantuntemusta siitä. Minulla on se käsitys, että jos katsotaan tätä isoa kuvaa, niin Suomen metsissä on edelleen enemmän puuta kuin koskaan ennen sinä aikana, kuin mittauksia on tehty, eikö vain? Ja 1960-luvulta lähtien poistuma metsistä on ollut jatkuvasti pienempi kuin kasvu. Tämä perustuu nyt Metsäkeskuksen tilastoihin. Ymmärtääkseni Luken tilastot on tässä kohti samansuuntaisia. Esimerkiksi 40 vuotta sitten, se on aikamäärä, joka meidän on vähän helpompi ymmärtää, vuonna 1982 koko puumäärä, ja nyt me puhutaan puumassasta metsissä, oli 1,6 miljardia kuutiota. Viime vuonna
se oli 2,6 miljardia kuutiota. Eli 40 vuodessa puumäärä Suomessa on lisääntynyt miljardilla kuutiolla. Olemmeko me tästä yhtä mieltä? Nyökytellään. Minua kiinnostaisi nyt tietää, kun te olette asiantuntijoita, että onko jossain kohti olemassa maksimi, jonka ylitse Suomen metsien puumäärä ei voi missään olosuhteissa mennä. Koko ajan tapahtuu lahoamista. Onko jossain kohti se teoreettinen raja? Oletteko koskaan pohtineet tätä? Ja oikeastaan Harri Höltöltä mielelläni kysyisin, että kun sinä olet suojeluasiantuntija, niin mikä sinun mielestäsi olisi sopiva taso? Siis sopiva puumäärän taso Suomen metsi, jos ajatellaan, että tällä hetkellä se on siellä 2,6 miljardin kuution tienoilla. Kyllähän sille varmaan pystytään laskemaan joku maksimi. Että jos ajatellaan, että laitetaan kaikki mahdolliset avomaat, istutetaan metsän tai puutaimia täyteen, maksimoidaan nykyisillä metsämailla se puuston määrä, kyllähän se varmaan teknisesti on laskettavissa. Mutta kysymyksenä tuo on sen verran teoreettinen kyllä, että mulla ei esimerkiksi ole aavistustakaan, mitä se lopputulema saattaisi olla, taikka että mitä ihmettä se saattaisi edellyttää, että sinne päästäisi. Että se olisi varmaan, se voisi olla semmoinen pieni, lyhytaikainen 100 vuoden kokeilu esimerkiksi. Pystyttäisiin vastaamaan vähän paremmin. Mutta kyllä mä luulen, että tässä maassa on sen verran pitkät perinteet erilaisilla metsätilastoilla ja laskelmien teolla, että kyllä mä luulen, että se pystyttäisiin laskemaan, mutta se, että se on lähinnä ehkä enemmän semmoinen teoreettinen laskelma sitten kuitenkin. No mikä sinun mielestäsi olisi sopiva taso? Sopiva määrä? Ollaanko me nyt niillä tienoilla vai pitäisikö se olla vuoden 1952 taso? En osaa sanoa, mikä se silloin oli, mutta se oli varmasti selvästi pienempi kuin tuo 80-luvun alun 1,6 miljardia. Se on varmaan ihan totta, että se oli pienempi. Se oli väistämättä pienempi 50-luvulla. Mä en itse hahmota näitä metsäasioita niinkään noin puukuutio- tai puumäärämielessä, niin mä en siinä mielessä osaa vastata tuohon, koska en mä tiedä, onko mä koskaan ajatellut asiaa, että mulla olisi joku tavoite sille, että mihin puumäärään pitäisi päästä. Että esimerkiksi jos mennään sinne 50-luvulle, niin iso osa tästä kasvustahan on tullut soita ojittamalla. Niin jos mä rupesin hahmottelemaan jotain valtakunnallista puumäärätavoitetta, niin en mä lähtisi siitä, että ojitetaan loputkin suot, että saadaan mahdollisimman paljon puuta. Vaan kyllä niin kuin mun laskelmaa tehtäessä lähtisin kyllä siihen, että suot olisi ensisijaisesti sellaisia soita, kun ne olisi ollut aikaisemminkin. Et jos kun ne keinot tavallaan, millä siihen puuston määrän kasvuun on päästy, on ollut just tällaisia, jotka on sitten muuttanut muuta luontoa, ennen kaikkea suoluontoa, hyvin voimakkaasti. Minusta se puuston kasvu selittyy aina jollain, ja ne selitykset ei sitten aina ole ihan niin kuin ekologisesti kestäviä valitettavasti. Kiitos. Sitten seuraavat puheenvuorot Pekka, Seppo ja Markku. Niin, tuosta kun noista puukuutioista puhutaan, niin siinä puhutaan sitten nimenomaan niistä puukuutioista, että tullaan tähän niin kuin tämmöisen taloudellisen hyödyn maksimointiin, että sillä ei ole niin kuin tavallaan mitään tekemistä sitten sen metsän hyvinvoinnin kannalta. Että sanoisin, että silloin kun ihminen ei niin kuin näillä valtavilla resursseilla, mitä meillä nykyisin on, pinta-aloja ja koneita ja muuta, niin luontohan eli, niin kuin jos ajatellaan vaikka hiilitasetta, kun siitä nyt paljon puhutaan, niin se eli eräänlaisessa niin kuin balanssissa, että
joka oli kehittynyt tuhansien vuosien, itse asiassa paljon pitemmäkin se historia, mutta sanotaan, että tuhansia vuosia ainakin tässä nyt oli sitä metsää, niin tuota, suunnilleen tässä muodossa. Mutta nyt sitten, kun meillä on tullut tämä talousajattelu, niin me ajatellaan niin kuin sitä vaan tämmöisenä puukuutioina, niin kuin sinäkin tuossa nyt luettelit, että vertaisin sitä nyt vaikka tämmöiseen porkkanapenkkiin. Että tuota, jos me halutaan niin kuin maksimimäärä tuottaa porkkanoita, niin kyllä se vaatii sitten sitä, että siitä kaikki tämä muu luonto, että se raivataan se penkki. Että kyllä me varmaan päästään hirveän suureen niin kuin porkkanamäärään, mutta tuota, sitten niin kuin kaikki tämmöinen luonnon monimuotoisuus ja muu on kyllä siinä vaiheessa kadonnut. Että vähän kuulostaa yksipuoliselta tuossa sun mittari. Nyt on mahdollisuus tuoda niitä toisenlaisia mittareita. Seuraavan mittari antaa Seppo Niskanen. Joo, kiitos. Tuota, en varmaan, niin kuin Harri totesi, varmaan se jollakin tavalla on laskettavissa se suurin mahdollinen puukuutiomäärä, eli tämmöinen tase. Ja tuota, mutta kun se on se metsä niin muuttuva, että jos sitä lähdettäisiin kasvattamaan, niin sitten pitäisi pystyä se estimoimaan, että, tai ennustamaan, että miten se toista päästä sitten tulee sisäistä poistumaan ja tällä tavalla. Ja mehän on totuttu niin kuin nyt tässä tuota metsätaloudessa ja metsäkeskustelussa, että me puhutaan siitä kasvusta. Ei puhuta siitä absoluuttista puumäärästä, vaan puhutaan kasvusta ja sitten taas vastaavasti poistumasta, mihin liittyy hakkuut ja luonnon poistuma. Ja se kasvu on sitten, se on päästy sen yli 100 miljoonan kuution. Ja tietysti kasvuun vaikuttaa, varsinkin kun ollaan täällä tuota Pohjois-Savossa ja Kainuun maakunnissa, niin kuin Harri totesi, niin turvealueelle, eli suometsiin on saatu sitä kasvua. Kyllä, ja sitten hyvin merkittävästi myös muilla keinoilla, eli metsänhoitoa tehostamalla. Tehdään tehokas metsien uudistaminen, lannoitukset, käytetään jalostettua taimimateriaalia, jalostettua siementä, ja sitä kautta on vaikutettu sen kasvuun. Ja Markku varmaan voi kuvata sitä sinun tuota asiantuntemuksen tässä, että tuota, mikä osuus on tullut vaikkapa nyt meidän maakunnassa niin tuota, suometsistä, ja mikä osuus on tullut tästä tuota, metsätalouden menetelmien kehittymisestä. Mutta se kasvu on siellä meillä se yleinen mittari, ja sitten verrataan sitä kasvua siihen poistumaan. Ja näitä metsänhoitotöitä kasvua lisäämällä, kasvua vauhdittamalla näillä menetelmillä, mitä tuossa kuvasin, niin sillä tavalla pystytään niin kuin pitämään se puustopääoma yllä, vaikka tehdään sitten tuota hakkuita. Kiitoksia. Sitten vielä kommentit Markulta ja Heikiltä. Joo, kiitos. Minä hyppään tuohon kasvuun. Voidaan palata sitten niihin kuutioihinkin vielä, mutta takavuosinahan oli tämmöinen skenaario miettiä, että voisiko Suomen metsät kasvaa sen 150 miljoonaa kuutiota vuodessa, jos se nyt on. Parhaimmillaan kävi tuossa pikkusta vajaa 108 miljoonaa. Ja siitä joku 4% tultu nyt alaspäin. Jos semmoisiin näitä kuutiomääriin tai kasvun maksimiin mennään, niin siinähän täytyy myöskin sitten metsäkato saada minimiin. Ja tässä on sitten se tasapainottelu, että mitä me tehdään käytössä poistella viljelymaalla, kaikilla semmoisilla pienillä tyhjillä alueilla, vaikkapa metsäautoteitten varsilla, virkistysalueilla, ahot, niityt. Ja sieltähän saadaan kyllä kasvua lisää ja tietysti niitä kuutioitakin sitten, mutta se ei varmaankaan ole sitten tämän kestävän metsän käytön osalta mitenkään järkevä. En ainakaan itsestä ajattele näin ja tuskin kovin moni muukaan on sen kannalla. Mistä puuta on tullut, on totta, että soille, kunnossaojitetuille, joita on sitten kunnossaojitettukin, niin siellä on paljon kasvua, mutta onhan meillä sitten Sepon luettelemat menetelmät lisäksi vielä taimikonhoito, YMS, niin nehän on lisänneet hyvin paljon kasvua, ja kyllähän me sekin tiedetään, että siitä kasvumäärässähän on tuplaantunut noin minun elinaikana metsien kasvu, niin ympäristötekijät on myöskin
ne selittää tuommoisen reippaan kolmanneksen siitä kasvusta. Eli on ollut tämmöisiä suotuisia ajanjaksoja, hiilidioksidia, lämpöä ollut. Mutta hyvin vaikea sanoa, että mikä on se teoreettinenkaan maksimi, koska nimenomaan, jos nyt ajatellaan tätä länttiä, tuossa Suomen metsät, niin miten paljon me sitten pystyttäisiin edestä, oltaisiin valmiit käyttämään ne niin sanotut joutoalueet, joista osa taas ajattelee hyvinkin, että se on halventava termi. Minä en itse ajattele, kun se on jollakin tavalla kuvaava. Tai siis semmoinen vakiintunut termi. Se ei tarkoita, että meillä olisi varsinaisesti mitään aluetta, jolla ei ole mitään käyttöä. Kiitoksia ja vielä Heikin kommentti tähän. Kiitos. Itse en ajattelisi sitä, niin kuin sitä kokonaiskuutiomäärää, paljonko se kenties pystytään kasvattamaan, paljonko se on nyt. Ehkä jakaisin sitä kuutiomäärää eri tekijöihin siinä. Se kuutiomäärä on kuitenkin hyvä niin kuin mittari. Ja ottaisin siihen niin kuin mukaan lehtipuukuutiot, sitä luonnon monimuotoisuutta, siis leppää, haapaa. Ottaisin siihen mukaan ne lahopuukuutiot. Sitä kuutiomäärää voi mitata hyvin monella tavalla ja näillä konsteilla katsoisin sitä eteenpäin. Kiitoksia. Sitten siirrytään niihin hiilinieluihin, joita tässä on jo vähän mainittukin. Ihan muutama asia pohjaksi. Asioita, jotka minulle marjanpoimijalle on helppoja ymmärtää. Sanokaa, jos olen väärässä. Ensinnäkin yksi kuutiometri puuta sitoo noin 1 tonnin hiilidioksidia. Se on helppo laskea. Yksi kuutio puuta, 1 tonne hiilidioksidia. Toiseksi kasvava puu sitoo hiilidioksidia ja lahoava puu vapauttaa sitä, eikö niin? Pekka Tenhunen tuossa äsken vertasi jotenkin luonnon ikää ja ihmisen ikää. Ja minä ajattelen tässä kohti, että puut on vähän niin kuin ihmiset, että nuorena sitä kasvetaan kovasti. Solut uusiutuu ja mittaa tulee äkkiä lisää, kasvaa oksat ja kasvaa runko. Mutta sitten kun vanhetaan, niin eipä paljon kasveta. Ja hitaammin haavatkin paranee, kun tullaan vanhaksi. Ja puulla on tämä samanlainen kierto. Kolmas asia, joka on helppo ymmärtää, että kun metsä suojellaan, eli rauhoitetaan, niin se laitetaan ikään kuin lukkoon, eikö vaan? Eli ei tehdä mitään, ei hakata, ei istuteta, annetaan luonnon olla omillaan ja palautua hitaasti jonnekin tilaan, johon ihminen ei vaikuta. Vähitellen kasvu hidastuu, tulee lahopuuta, tulee ehkä valoaukkoja, tulee önniäisiä ja tulee öttiäisiä ja tulee monimuotoisuutta, eikö vaan? Kaikki nämä on helppoja asioita ymmärtää, mutta se, mikä on vaikea, on, että kaikkia hyviä tavoitteita ei voi edistää yhtä aikaa. Jos me halutaan paljon hiilensidontaa, me ei samanaikaisesti voida edistää stabiliteettia, johon tässä jo aiemmin viitattiin. Sellaista tilannetta, jossa kun ei ole niin sanotusti korjaavaa hiilensidontaa. Pekka Tenhonen äsken totesi, että metsä pyrkii tasapainoon, että se käytännössä tasapaino tarkoittaa ymmärtääkseni sitä, että se minkä se kasvaa ja sitoo hiiltä, niin sen se lahote saa vapauttaa. Mutta jos me halutaan käyttää metsiä hiilinieluina, jotka sitovat enemmän kuin vapauttavat, niin silloinhan me tarvittaisiin siellä kovaa kasvua, eikö vaan? Ja nyt haluaisin kysyä Heikki Soiniselta kaupungin metsähoitajana. Kaupungilla on monenlaista metsää, niin kuin äsken totesit. Millaista on
puusto tuossa Puijolla, joka on meille kaikille rakas paikka. Jos ajatellaan Puijon kokonaisuutta ja sitten erityisesti siellä Puijon suojelumetsän osuutta, joka on ollut kauan suojelussa, lahoaako se vai kasvaako se enemmän? Ja jos ajatellaan tuota Puijon palikkaa niin kuin yhtenä semmoisena rajattuna alueena, niin mikä sen hiilitasapaino olisi? Koska mulle on syntynyt se käsitys tosiaan, että se mikä on monimuotoisuuden kannalta hyvä, ei välttämättä ole hiilensidonnan kannalta kaikkein tehokkainta. Kertokaa, että olen väärässä. Ole hyvä, Heikki, aloittaa. Joo, kiitos. Vaikea kysymys. Se on totta, että Puijon metsät on hyvin vanhoja. Ja taittaa keskikuutiomäärä olla siellä lähemmäs 400 kuutiota. Ja nyt niin kuin viime vuosina on niin kuin ihan merkille pantavasti nämä kirjanpainajatuhot siellä lisääntynyt ja paljon tulee kuivaa puustoa alueelle vuodessa. Toki Puijolla on myös sitten nuorempiakin metsiä, missä on sitten sitä parempaa kasvua. Mutta Puijonkin kohdalla pitää muistaa se, että Puijon arvot ei ole niin kuin siinä metsätaloudessa, vaan ne on siinä liikkumisessa, ulkoilussa, retkeilyssä, ne on siinä. Ja niin kuin sanoit itsekin, että jos siellä, no nyt en osaa sitä sanoa, että onko se hiilitasapaino, miten Puijolla kohdallaan, mutta kaupunginmetsiä kun ajatellaan niin kokonaisuutena, niin puustot on hyvin kasvavia. Esimerkiksi tämmöiset harvennushakkuut tehdään, lopputulos on niissä se, että puusto jätetään hiukan normaalia tiheämmäksi, eli hiilinieluominaisuudet pysyy erittäin hyvinä niissä, niin se kompensoi kyllä sitten tämmöisiä alueita, missä puusto on sitten huomattomasti vanhempaa. Seppo Niskanen kommentoi seuraavaksi. Kiitos. Tähän nyt ehkä sitten vähän sotkeutuu tämä myös tämä niin kuin tämmöinen ilmastoasia. Ja tuossa nyt sitten, kun meillä otsikkonahan oli, että vastakkainasettelusta vuoropuheluun, ja nyt tässä juonnossa sitten tuli se, että jos harjoitetaan intensiivistä metsän kasvatusta, niin se ei ole luonnon monimuotoisuuden kannalta hyvää. Ja siinä minä nyt haluaisin sitten tuo enempi sen vastakkainasettelun sijaan sitä vuoropuhelua. Eli mehän joka päivä tuolla puhutaan nyt metsien käytöstä tässä yhteydessä, eli hakkuista. Joka päivä tehdään siinä hakkuiden yhteydessä myös luonnon monimuotoisuustyötä. Ja siellä on niitä ihan konkreettisia esimerkkejä. Valtaosa metsänomistajia on sitoutunut jonkinlaiseen sertifiointijärjestelmään. Ja sertifiointijärjestelmä tarkoittaa sitä, että on sitouduttu ottamaan huomioon myös luonto ja ympäristö. Ja tämän vuoden alustahan nyt on itse asiassa ihan näillä viikoilla, niin otetaan käyttöön uudet sertifiointikriteerit eli menetelmät tällä PEFC-sertifioinnin puolella. Ja se uudet sertifiointikriteerit liittyy muun muassa säästöpuiden määrään, mitä jätetään hakkualueelle säästöpuita ja suojakaistoihin vesistöjen varsille. Eli siinä mielessä niin kun uskaltaisin tuoda tähän tämmöistä vuoropuhelua, että ja meillä on Suomessa aika hyvä osaaminen siihen, että miten samalla kuviolla voidaan tehdä sitten sekä tuottaa puuta että sitten niin huolehtia luonnosta ja ympäristöä ja jopa aktiivisesti tuottaa niitä ympäristöhyötyjä ja luontohyötyjä. Ja sitten myös on tietysti otettava huomioon siinä, että kun puhuttiin tästä hiilen vapautumisesta, niin siihen vaikuttaa ihan hirveän paljon se, että mihin me niitä metsiä sitten käytetään, että mikä on se lopputuote. Ja tästä tietysti ensimmäisenä nousee mieleen puurakentaminen. Että jos siellä metsässä on tuotettu järeää puuta, mikä päätyy puurakentamiseen hakkuiden myötä, niin se jatkaa elämänsä hiilivarastona siellä puurakennuksessa ja sen lisäksi siellä samalla kuviolla jatkaa sitten metsäkasvua. Ja tuohon vielä tuohon niin kuin siihen hiililaskelmaan, niin sitä pikkusen monimutkaistaa se, että se puu kuljettaa sitä hiiltä myös sinne maaperään. Eli vielä siinä metsikkökuvien hiilitarkastelussa niin on mietittävä se runkopuu, kasvavat ja nuoret metsät kasvaessaan sitoo siihen runkoon sitä puuta, mutta sitten eri-ikäiset puut eri tavalla kuljettaa sitä hiiltä myös sinne maaperään, ettei niitä olisi liian yksinkertaista.
Kiitoksia, Pekka Tenhonen. Nämä oli viisaita sanoja, mitä puhuit tuossa, että se nimenomaan, sehän tässä on se oleellinen, että jos puuta hakataan, niin mihinkä se sitten käytetään. Eli siis puhutaan, totta kai meitä ei ole vaan niin, että kun joku nuori taimi kasvaa, niin se kasvaa nopeasti, vaan siis siitähän on pitänyt ennen sitä lähteä sen vanhan puun pois. Ja se vanhan puun hiilivarasto on valtavan suuri, että ennen kuin se taimikko pystyy sen vanhan metsän hiilen, mikä sieltä otettiin pois, niin korvaamaan, niin siinä menee vähintään vuosikymmeniä, mutta että voi mennä vielä pitempäänkin, että se on kyllä illuusio, että se nuori taimikko olisi joku niin kuin tae sille, että nyt hiiltä sidotaan, koska se täytyy aina ajatella myös se toinen puoli, mihin se lähti se valtava puu, puumassa, hiilimassa, lähtikö se johonkin lyhytikäisiin tuotteisiin, lähtikö se selluksi vai lähtikö sen puurakentamiseen, niin kuin sä Seppo sanoit. Ja sitten joku kysyttiin tuosta puijusta nimenomaan. Minä kyllä uskallan sanoa tässä oman mielipiteeni, että varmasti tulee enemmän hiilin sidontaa kuin luovutusta, koska siis siellä on, kun ei tarvitse kuin katsoa tuota puijon metsää, miten valtavasti siellä on vihermassa. Että siis kun luonnossa on tämä ominaisuus, että otetaan aina niin kuin resurssit täyteen käyttöön, eli jos missä on mahdollista tehdä fotosynteesiä, niin siellä myös sitä tehdään. Ja nyt tämä lahoaminen, mikä tapahtuu luonnossa, niin sehän tapahtuu tavattoman hitaasti. Eli puhutaan sadoista vuosista. Kiitoksia. Sitten me hypätään seuraavaan aiheeseen. Meillä on paljon keskusteltu viime aikoina siitä, että pitäisikö metsiä uudistaa aukkohakkuilla vai jatkuvalla kasvatuksella. Mutta minä haluaisin itse asiassa nyt vielä siirtyä semmoiseen ajankohtaiseen äskettäin julkisuudessa esillä olleeseen asiaan, eli harventamiseen. Joulun alla Metsäkeskus julkaisi Keski-Suomessa tehdyn selvityksen, jonka mukaan iso osa metsien ensiharvennuksista tehdään väärin. Puuta harvennetaan liikaa, ajourat on liian leveitä ja lopputuloksesta kärsivät kaikki. Metsäomistaja menettää kasvua ja sitä kasvua ei voi kompensoida koko kiertoaikana sen jälkeen, jos niin käy. Luonto menettää hiilen sidontakykyä ja lopulta myös teollisuus menettää potentiaalista raaka-ainetta. Selvityksessä menetys oli laskettu noin 20% kasvuksi. Ja se jos mikä varmaan on kuormasta syömistä, tämmöinen huonosti tehty työ. Nyt haluaisin kysyä MTK:n kenttäpäällikkö Seppa Niskaselta, että mitäs mieltä metsän omistajat ovat tästä Metsäkeskuksen selvityksestä? Vaikuttaa siltä, että kun metsänhoitoyhdistyksethän on aika iso toimija tuolla harvennuspuolella, niin vähän on jäänyt sellainen mielikuva, niin kuin MTK olisi leikkynyt kuollutta tai ainakin kuuroa tässä asiassa. Ei ole kovin kovasti lähdetty tai ärhäkästi puolustamaan metsän omistajien etua. Mitä tästä sanoisit? No oikeastaan niin kuin tähän kokonaiskysymykseen, niin tässä on varmaan niin kuin kaikilla on ryhtiliikkeen paikka. Kaikilla on ryhtiliikkeen paikka tässä keskustelussa. Ja tietysti se, että toimintamallihan on semmoinen, että metsänomistajilla on rajallinen mahdollisuus itse valvoa sitä työtä. Varmaan niin kuin osahan tekee puukauppaa suoraan yhtiöiden kanssa, puutavarayhtiöiden kanssa, osa käyttää metsänhoitoyhdistyksiä siellä kumppanina ja asiantuntijoina. Ja sitten tietysti voidaan puhua ihan tämmöisistä niin kuin puukaupan ehdoista. Onko puukauppa ehtoihin kirjattu se, että hakkuissa noudatetaan hyvää metsänhoidon suosituksia ja sillä tavalla, mutta me ei ole niin kuin tässä nyt
välttämättä haluttu ottaa hirveän kovaa ääntä tässä vaiheessa. Eli ehkä niin kuin lopputulemana se, että eikä haluta nostaa tikun nokkaan ketään yksittäistä toimijaa tai toimijoita, vaan enempi nyt lähteä sitten miettimään niitä ratkaisuja, että mitä ne tähän voisi olla. Ja paljon on puhuttu tämmöisistä, että onko konekalusto sopivaa ja niin edelleen. Ja myös siitä, että mitä ne on ne sitten ne seuraamukset metsäomistajalle siitä, jos tällä tavalla. Mutta tietysti merkittävä seuraus on tuo, mikä tuossa juonossa tuli esille, tämä taloudellinen tappio sitten siinä kiertoajalla. Tähän kommentti Harrilta, ole hyvä. Kiitoksia. Ne olivat tosiaan aika hämmentäviä nämä seurantatulokset, että puolet harvennushakkuista oli suositusten vastaisia ja sitten jäljelle jäävä puoli oli vielä ihan lainvastainen, että siihen nähden systeemissä on selvästi joku perustavaa laatua oleva vika ja siihen nähden keskustelua on mun mielestä niin kuin, sitä on käyty aika varovasti just niin kuin näin, että MTK lisäksi ehkä myös teollisuus on yrittänyt silleen, että älkää no ainakaan meihin päin kattoko, että meillä ei ole asian kanssa mitään tekemistä. Sitten sanoin tuossa alussa, että yritän välttää noita hiilinielukeskustelua, kun se on usein vähän yksipuolista. Minusta tässä oli ihan hyvää hiilinielukeskustelua. Mutta tämä liittyy tähän aiheeseen sillä tavalla, että kun nyt on sitten pohdittu, että mitä nyt sitten pitäisi tehdä. Ja sitten mä oon ollut hyvin hämmästynyt, kun vakavasti otettavilta tahoilta on sen jälkeen, kun on just saatu tutkimus, että harvennukset on liian voimakkaita, niin on esitetty, että pitäisi itse asiassa lisää niitä harvennuksia. Kovasti koettanut miettiä, että no miten ihmeessä tämmöiseen johtopäätelmään nyt voidaan päästä. Mutta ilmeisesti kyse on siitä, että edelleen ajatellaan, että no jos ne hakkuut nyt on laskenut niitä hiilinieluja, niin ne hiilinieluthan paranee, kun saadaan lisää niitä nuoria metsiä. Ja siinähän niin kuin pudotaan silleen tietysti siihen ansaan, että jos käytännöt harvennuksissa ei muutu, niin emme saada lisää sitä, mitä kaivataan, vaan me saadaan niitä liian harvoja ja liian tehokkaasti hoidettuja metsiä. Ja kun tässä nyt sattuu olemaan tämmöinen demonstraatioväline, niin mä yritän vielä demonstroida tätä omaa kantaani näihin hiilinieluihin, että jos mietitte, että tuossa on tuo juomalasi ja se juomalasissa oleva vesi on se metsän hiilivarasto. Ja jos minä juon tuosta lasista, niin siitä tulee hiilen lähde. Jos minä kaadan sinne lisää vettä, se on hiilen nielu. Ja mehän sitä hiilinielun vaihteluahan me yleensä tuijotetaan, eikö niin? Me ei kiinnitetä läheskään niin paljon huomiota siihen, että mikä se hiilen varasto, se kokonaisvarasto siellä on. Koska sehän se on se olennainen asia. Eikö näin? Miten suuren määrän hiiltä meidän metsät kokonaisuutena ja miten pitkäksi aikaa ne sitoo itseensä? Koska silloin se on tuolta ylempää ilmakehästä pois. Ja samaten, jos me kuvataan tätä metsänhoitoa tällä samaisella vesilasilla, niin normaalissa avohakkuumetsätaloudessahan kyse on siitä, että jos tämä olisi vaikka nyt se hakkukypsä metsä, niin sitten kun se hakataan, se hiilivarasto menee nollaan, eli tuo lasi tyhjenee. Ja sitten kun se metsä kasvaa siihen, niin se väitellen taas täyttyy. Sitten kun se hakataan avohakkuuna, se taas nollautuu. Se on semmoinen sahalaitaliike. Hahmotatte varmasti sen. Välillä tehdään vähän harvennuksia sinne, silloin vähän varasto laskee ja niin poispäin. Sitten jos se on luonnonmetsä, niin silloin se kehitys on tasaisempaa tietysti. Siinä ei ole tuommoisia äkillisiä muutoksia. Ja sitten noista pitkäaikaisista metsätuotteista vielä on hyvä muistaa se, että ne on keskimäärin siitä puustosta, mitä me hakataan, niin ehkä 20% menee niihin pitkäaikaisiin tuotteisiin. 20% menee niihin, jotka on viikossa tai vuodessa tai parissa. Se hiili on taas vapautunut taivaalle, mutta nyt minä vanhaan tapaan eksyn taas hieman liian pitkälle aiheesta. Lopetan nyt tähän. Kiitos. Kiitoksia. Ja nyt Heikille ja sitten ihan lyhyt kommentti Markulle sen jälkeen. Sitten me mennään taas eteenpäin. Joo, Seppo puhuu tuosta ryhtiliikkeestä ja jos ajatellaan yksityistä metsänomistajia, niin niitä puukauppoja voi tulla vain muutama sen metsänomistuksen aikana, niin toki silloin metsäammattilaisen pitäisi pystyä luottamaan.
että se korjuun jälki on hyvä siinä. Ja harvennusvoimakkuuksissa tietysti kuusi täyttää paremmin sen lisääntyneen kasvutilan. Se kasvutappi on sitä kautta pienempi. Mänty on tässä suhteessa sitten huonompi. Sitten pitää se muistaa vielä, että jos harvennukset tehdään sinne lähelle sitä metsälakirajaa ja sitten tulee tykkylumituhoja tai myrskytuhoja, niin se puusto on vielä harvempi. Ja sitä kautta sitten pahimmillaan voi tulla se uudistamisvelvoite, että en tiedä, onko tämmöisiä Pohjois-Savon alueella tullut markkinoille, että tietää siitä paremmin, mutta mahdollistahan se näin on. No niin, Markku varmaan vastaa tähän. Joo, minä aloitan tuon Heikin kysymykseen. Eli uudistamiseen ei ole tehty ja se ei ole minun mielestä mitenkään tarkoituksenmukaista, koska silloin mennään vielä enemmän pieleen. Kuitenkin tämä esiselvityshankkeen tulokset oli vaurioiden osalta semmoiset, että niitä oli hyvin vähän, eli aika korjaa, mutta siinä tapahtuu nämä jo Riitä hyvin mainitsemat asiat, jotka taas ei ole positiivisia. Minä en pitäisi kuitenkaan hakkuiden vähentämistä semmoisena ratkaisuna, että meillä kuitenkin on hyvä, että harvennukset edelleen tehdään, kiinnitetään huomiota näihin todettuihin seikkoihin ja tehdään työ huolellisesti ja uudistetaan metsät myöskin ajoissa. Kiitoksia. Jotenkin syntyy se vaikutelma, että ehkä osittain ongelma on myös siinä, että niitä ensiharvennuksia on tehty liian myöhään, että siellä on riukuuntunutta metsä, joka on ollut tiukkaa ja josta on sitten vaikea saada, ainakin jos taimikonhoitoa on kovasti laiminlyöty, niin koskaan hyvää. Mutta me mennään eteenpäin. Tämä keskustelu on koko ajan hiilinielupuolella liittynyt ilmastonmuutokseen ja niihin riskeihin, mitä ilmastonmuutos meille tuottaa. Tässä on kuva palaneesta metsästä. Metsäpalot ovat yksi ilmastonmuutoksen tai ilmaston lämpenemisen seurauksia. Niiden odotetaan yleistyvän myös Suomessa, vaikka meillä on hyvin niihin varauduttukin. Mutta jo nyt ilmastonmuutoksen vaikutukset näkyvät etenkin kuusimetsissä. Pekka Tenhunen äsken totesi tuossa, että Puijolla on kirjanpainajia, Heikkikö se totesi. Puijolla on hyvin paljon vanhoja kuusikoita ja kirjanpainajat sitten käyttävät niitä ravinnokseen. Nilaa syöviä kaarnakuoriaisia on lämpiminä kesinä, kuivina kausina, paljon Kuopio-Jyväskylä-linjan eteläpuolella. Ja se taitaa olla asia, johon ihminen ei juurikaan voi vaikuttaa suoraan. Pekka Tenhuselta haluaisin kysyä, että onko nämä kaarnakuoriaiset, kuten kirjanpainajat tai tähtikirjaajat, tuo hyönteisiä vai ihan vain hyönteisiä? No hyönteisiä. Tämähän nyt on juuri tämä aika hyvä esimerkki siitä, kuinka kun metsä on yksi lajista ja yksi ikäistä, niin sitten tullaan tämmöisiä ongelmia. Puijollahan on niin sen oman hoitohistorian kautta vähän tämä ongelma. Mutta tämähän on myös hieno esimerkki siitä, kuinka luonto alkaa niin kuin rakentaa sitä monimuotoisuutta. Nämä ovat pioneerilajeja, jotka kaatavat sitten sitä heikommasta päästä sitä puustoa ja tekevät tilaa nuorille taimille. Ja sitten nämä kaatuneet puut, niissä alkaa tämä lahopuukehitys, joka tuo tullessaan näitä erittäinkin harvinaisia. Siis tämä sukkessio menee sillä lailla esimerkiksi sienilajeilla, että siellä on tämmöisiä ensimmäisiä lahottajia ja sitten on toisia jopa kolmansia lahottajia. Ja nämä toiset ja kolmannet lahottajat ovat tavattoman harvinaisia juuri ja uhanalaisia lajeja, koska meillä ei tämä lahoamisprosessi pääse niin pitkälle, että tässä Puijolla otetaan niin kuin ensiaskeleita tähän. Mutta mitä tulee näihin kirjanpainajien määrään, niin tässä muutama vuosi sitten Kuopion museo, tai itse asiassa tämä on museolla tehty tätä seurantaa on tehty useammankin kerran, niin
laskettiin tätä kirjanpainajan määrää, ja ei ne ollut minkään hälytysrajan yläpuolella sen metsän kannalta. Kiitoksia Harrille, lyhyt kommentti, ja sitten me siirrytään taas eteenpäin. Kiitos. Muuten tällaiset metsissä muutenkin esiintyvien hyönteisten runsastuminen, jotka sitten voi aiheuttaa taloudellisia vahinkoja, niin minusta on yksi hirveän konkreettinen esimerkki ilmastonmuutoksen vaikutuksista. Et kun kysytään, että no mitä se nyt aiheuttaa ja mitä se mukaan maksaa, miksi siihen pitäisi laittaa kauheasti rahaa. Tämä voi tuoda etenkin tämmöisissä maakunnissa, missä kuuselle on uudistettu paljon metsiä, niin tämä voi tuoda ihan mullistuksen pitemmällä aikavälillä. Miettikää nyt vaikka 50 vuoden päästä, jos kuusi on käytännössä viljelykelvoton puulaji tässäkin maakunnassa. Toki tätä kokonaan voi enää olla hankala torjua, mutta minusta tämä on niin kuin, kun mietitään, meille todennäköisesti ei tule hirveästi tornadoja ja kovin montaa metriä ei tuo vedenpinta laske eikä Suomi aavikoidu, mutta jos mietitään tämmöisiä konkreettisia ongelmia, mitä ilmastonmuutos aiheuttaa. Ja minusta tämä on silleen hyvä aihe, että esimerkiksi meillä on noita metsäpaloja on 200-300 hehtaaria keskimäärin vuosittain, se on Suomen kokoisessa maassa. Hyttysen ininään, kun meillä on niin kylmä ja pohjoinen maa, niin täällä ei oikein metsäkään pala, mutta että tämä on paljon isompi kysymys mun mielestä tämä. Ja täytyy sanoa, että viime kevät talvella se kyllä täällä Kuopion seudullakin Pohjois-Savon alueella konkretisoitu, kun nuo aika monin paikoin erityisesti nuorehkot, runsasta käpysatoa kantavat kuusikot tai osa niistä rupesi ruskettumaan erilaisten nilasyövien kaarnakuoriaisten käyntien jäljiltä, siis että kysymys ei ole pelkästään vanhojen metsien ongelmasta. Mutta nyt katson kelloa, se on 18.16 ja meillä on tullut varmaan yleisökysymyksiä. Onko? Ei. No, nyt tässä kohti antaisin puheenvuoroa teille paikalla olevalle yleisölle. Otetaan yksi kerrallaan ja varmaan on paljon sanottavaa, mutta pyritään lyhyisiin niin, että saadaan muutama puheenvuoro. Teillä oli ensimmäisenä, olkaa hyvä. Sinulla. Kiitoksia. Mä oon Sami Kumpulainen ja eduskuntavaaliehokas vihreistä tältä Kuopiosta. Opetan historiaa, yhteiskuntaoppia ja filosofiaa klassillisessa lukiossa täällä. Mulla olisi tähän harvennukseen, eli nostit esille sen Suomen metsäkeskuksen selityksen, että nämä ei ollut suositusten mukaisia nämä harvennukset, vaan se puusto oli ollut liian harvaa. Ja tässä on ne monet negatiiviset seuraukset, eli pienentää metsän kasvua ja puunmyyntituloa ja hiilensidontaa. Niin kysymys on, että mistä te arvelette, että se johtuu, että niissä suosituksissa ei ole pysytty? Siis voiko olla kyse, että esimerkiksi siitä, että näillä harvennuksen tekijöillä ei ole jonkinlaista kannustinta siihen, että pysytään niissä? Onko olemassa joku päinvastainen intressi? Johtuuko se palkkauksesta, johtuuko se jostakin sellaisesta toiseen suuntaan vetävästä tekijästä? Koska jos me ei saada tätä selitystä tälle, että mistä se johtuu, niin me ei pystytä ratkaisemaan tätä myöskään. Eli meidän pitää olla ratkaisu keskeisen. Mistä johtuu, että suosituksessa ei pysy? Kiitoksia hyvästä kysymyksestä ja minä ohjaan tämän täsmävastauksen nyt se Markku Remekselle. Joo, kiitos. Erittäin vaikea kysymys ja ihan semmoista yhtä vastaa siihen ei olekaan. Se on vähän niin kuin moniongelmainen ihminen, että se on hyvin monen tekijän yhteissumma ja Riitta tuossa jo luetteli hyvin paljon. Eli jos hoitohistoria on semmoinen, että taimikonhoito on myöhässä tai tässä ei ole tehty ollenkaan, puusto ei välttämättä ole silloin oikein semmoinen konekorjukelpoinen. Ja tänä päivänä, kun manutyönä, niin kuin sanotaan, mies, nainen tai muu sukupuolinen, niin ei sitä oikeastaan tee, että se on 100% käytännössä. No ei nyt ihan, mutta kuitenkin, että se on kuitenkin nuo ihmiset on niin vähän, se on yksi. Varmaan tässä kannusteissakin on parantamisen varaa,
mutta en lähtisi kuitenkaan osoittamaan tässä nyt ketään metsänomistajaa. Kuitenkin se on näin, että ei pitäisi ainakaan syyllistää, että metsänomistaja hyvin harvoin pystyy vaikuttamaan siihen käytännössä. Vaikka hän laittaisi jopa sinne nämä suositukset, niin vaatii todella paljon osaamista, että pystyy arvioimaan, että onko siellä sitten, kun siellä on ajourat, niin riittävä määrä puusta. En vastannut tuohon tyhjentävästi, mutta se on tosiaan niin monen tekijän summa, että en lähtisi syyllistä nyt osoittamaan tässä näin. Kiitoksia. Se oli diplomaattinen vastaus. Ei ehkä vienyt meitä eteenpäin ihan hirveän paljon, mutta tiedän, että tämä asiakas varmaan tehdään nyt töitä. Ja Niskasen Seppokin nyökyttää, että kyllä tehdään. Se on kaikkien etu. Ja toivottavasti mahdollisimman moni meistä myös osaa käyttää relaskooppia, jolla sitä puuston määrää sieltä on itse asiassa erittäin helppoa arvioida. Mutta seuraava kysymys oli teillä, olkaa hyvä. Joo, no, Arto Konttinen, Elokapinan Kuopion paikallisryhmästä, ja kysyisin semmoisen kysymyksen, kun tässä nyt on sitä metsänhoidosta paljon puhetta, niin saa vastata kuka haluaa, niin minkälaista hoitoa se sellainen on, että nykyisin vuoden 2019 arvion mukaan niin joka 9. Suomen luonnonlaji on uhanalainen. Ja luontokato koko ajan vaan pahenee. Ja tässä on ollut puhetta siitä, mitä kaikki maksaa, mitä maksaa ennallistaminen, mitä maksaa se ja se. Minusta se on oikeastaan ihan sama, että mitä se maksaa. Sillä ei ole niin kuin juurikaan mitään merkitystä. Jos siitä joku sitten jonkun toimeentulo pienenee, kärsii, niin se pitää yhteistä kassasta sitten korvata. Tässä on nyt sellainen tilanne, että ollaan niin ajamassa autolla päin seinää, se seinä häämöttää siellä, että ei näy vielä ihan täysin, niin onko hirveän järkevää olla kyselemään, mitä se jarruttaminen maksaa ja kuka se maksaa? Onko meidän kannattaako meidän jarruttaa, kun se maksaa jotain? Kiitoksia kysymyksestä. Kuka vastaisi? Olkaa hyvä, arvoisat asiantuntijat. Seppo Niskanen ensimmäisenä. Tuo on tietysti helppo kysymys ole tuo, mutta kuitenkin ehkä ajattelisin niin kuin siltä kantilta, että lähtisin purkamaan sitä sieltä niin kuin yleisen kulutuksen puolelta, että mitä me itse kukin voidaan tehdä sen oman kulutuksemme eteen ja sitten myös siihen, että sillä kulutuspuolella ja raaka-ainepuolella ja energiapuolella, niin minun mielestä kaikki mitä voidaan tehdä sen eteen, että päästään fossiilisista eroon, niin se olisi hyvä juttu. Ja silloin jos me ajatellaan sitä ja jollakin tavalla meidän kuitenkin pitää niin kuin tulla toimeen, niin minä näen, että kuitenkin on myönteisempää, että me käytetään uusiutuvia siellä kuin fossiilista ja edelleen niin kuin haluan luottaa siihen, että meillä on tosi hyviä menetelmiä tähän, että me pystytään näitä yhteensovittamaan. Niitä on sekä lakiin perustuvia että ennen kaikkea sitten, mitä tietysti peukutaan, niin näitä vapaaehtoisuuteen perustuvia menetelmiä. Et jollakin tavalla lähtisin sieltä niin kuin sen kulutuksen fossiilisten kautta ja sitten tullaan tähän, että jollakin tavalla meidän on kuitenkin tällä elettävä ja tultava toimeen. Kiitoksia. Markku Remes, tiivis vastaus. Joo, kiitos. En lähde toistamaan. Sepon, nuo kaikki allekirjoitan. Tuo oli erittäin hyvä kysymys ja taas on semmoinen monessa syystä johtuva, muun muassa ilmastonmuutoksesta, myöskin rakennemuutoksesta. Maaseudulla on vähemmän ihmisiä, mitä vaikuttaa näihin perinneympäristöön esimerkiksi. Ja on minusta ihan ymmärrettävä, että ollaan metsäinen maa, meillä on joku 3/4 pyöreästi on metsäpinta-alaa maa-alasta, niin onhan se selvä, että siellä on todennäköisesti myöskin niitä uhanalaisia lajeja. Tähän voisi jatkaa pitkästikin, mutta toivottiin lyhyttä. Niin, kiitos. Niin tässä on niin kuin tämmöinen osavastaus siihen. Ja myös sinulle lyhyt kommentti, niin päästään sitten eteenpäin. Se on hyvä salolaisilta pyytää lyhyitä kommentteja, mutta yritetään.
Eikö minusta tuossa oli hyvä, että tässä ei ole tuosta rahasta nyt kuitenkaan hirveän paljon puhuttu tänään. Ja tota, tämä nykyinen istuva hallitushan teki semmoisen uudistuksen tuossa alkuvaiheessa, että se ohjasi luonnonsuojelutarkoituksiin 100 miljoonaa euroa lisää. Joka vuosi on ollut 100 miljoonaa euroa lisää käytettävissä. Kuulostaako se paljolta se 100 miljoonaa? Sehän riippuu tietysti käyttötarkoituksesta. Isoissa rakennushankkeissa vaikka kun tehdään taikka isoja kaivoshankkeita vaikka tuettu, niin ei se 100 miljoonaa, niin se tunnu olevan kovin iso raha. Mutta että niin kannattaisi lisätä sitä valtion rahaa, koska vaikka me mitenkä pehmeästi metsiä käsiteltäisiin, niin me tarvitaan myös niitä luonnonsuojelualueita, koska niillä turvataan sitten semmoisia arvoja, mitä metsätaloudessa ei voida turvata. Ja sen tiedän myös tuosta metsäomistajakentästä, ihan näistä omista töistä, niin luonnonperintösäätiössä ja mitä tuolta valtion puolella näitä suojeluhommia tekeviltä kuulee. Niin tällä hetkellä metsän omistajien suojeluhalu on isompi kuin mitä valtion rahoituksella tai muulla rahoituksella pystytään katsomaan. Eli metsänomistajat haluaisivat perustaa lisää suojelualueita, mutta kun ei heiltä voi edellyttää, että he ihan omaan laskunsa sitä tekee, niin siitä pitää korvausta maksaa, mutta nämä korvausrahat ei tällä hetkellä riitä siihen. Kiitoksia. Nyt otetaan sieltä yksi kysymys tai kommentti mahdollisimman tiiviisti. Meillä on 4 minuuttia aikaa koko loppulitviikkiin. Olkaa hyvä. Kiitoksia. Pitäisikö suojelua toteuttaa vapaaehtoisuuden pohjalta vai viranomaismääräysten pohjalta? Lyhyet vastaukset, Harri ja Seppo. Harri ensin. Kyllä sitä käytännössä tehdään tälläkin hetkellä molemmalta pohjalta. Että toki siis metsäohjelma menee vapaaehtoispohjalta eteenpäin, mutta sitten jos mennään vaikka luonnonsuojelun puolella ja katsotaan, mitä lajeja on säästettävä, niin ne on sitten lain mukaan säästettävä. Eli molempia tarvitaan. Kiitoksia. Ja Seppo. No jos jompikumpi valitaan, niin kuin kysymys oli, niin vapaaehtoisuuden pohjalta. Sitten meillä on vielä yksi verkosta tullut kysymys, ja oikeastaan tämän voisi nähdä myös kommenttina. Mikäli Suomessa on ekologisesti kestävää metsätaloutta, miksi niin moni metsälaji on uhanalainen? Tämän oikeastaan jättäisin pohdittavaksi. Kaikki, mitä me tehdään, sillä on vaikutusta, ei ainoastaan metsiin, vaan koko siihen ekologiseen kokonaisuuteen, missä me eletään. Kaikki kuluttaminen, kaikki kasvattaminen, kaikki leikkaaminen vaikuttaa. Minun oma viimeinen kysymykseni teille olisi ollut, että onko meillä näkyvissä sopua? Onko metsäasioihin liittyen ylipäätään mahdollista luoda joku yhteinen tahtotila? Siis voisimmeko me tehdä rauhansopimuksen? Sellaisen, jonka laatimisessa otettaisiin huomioon erilaiset intressit. Ja sen jälkeen, kun se oli solmittu, niin kaikki eläisivät sovussa. Pyydän yhden sanan vastauksia sieltä Harrista lähtien. Onko mahdollista tehdä rauhansopimus Suomen metsien kohtalosta? Siis sellaista pysyvää rauhansopimusta ei, koska metsät on niin tärkeitä ja niiden rooli ja merkitys muuttuu ajassa. Ja tätä keskustelua on käyty jo 200 vuotta. Tästä tämmöinen yhden sanan vastaus. No niin, Pekka, yhden sanan vastaus. Samaa mieltä kuin Harri. Markku. Teoriassa kyllä, mutta vaikea on. Ei, jos ollaan halukkaita kompromisseihin, niin silloin kyllä, mutta tuskin. Seppo. Toivottavasti. Kiitoksia. Kiitoksia hyvistä vastauksista. Se, että te olette eri mieltä, kertoo nimenomaan siitä, että miten äärettömän tärkeitä metsät meille ovat. Kaikki metsät. Pidetään niiden puolia, jokainen omasta lähtökohdastamme. Kiitoksia, että olitte mukana.